Meemiosakkeet on tehneet comeback, eiköhän bilitetä taas niin kuin 2021. Tervetuloa taas Tradescalpin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tuossa toi Roaring Kitty oli nyt sitten 3 vuoden hiljaiselon jälkeen, niin oliko se Twitteriin, kun oli pistänyt tämmöisen postauksen, missä tämmöinen kaveri vaan niin tuosta takakenosta nyt sitten menee etukenoon tuolillansa ja GameStop oli taas herännyt, tai osakkeen kurssi oli herännyt, kyllähän osake on kukkunut tässä jo monta vuotta, mutta se, että se oli nyt lähtenytkin sitten yhtäkkiä monien 10% nousuun ihan vaan pelkästään tämän kyseisen twiitin takia, että alkaako tästä sama hulluttelu niin kuin 21? No kyllä se aikamoiselta hulluttelulta kuulostaa, että osake nousee tässä parin päivän aikana 100% sen takia, että joku hahmo postaa tämmöisen meemityyppisen kuvan, jossa käytännössä ei hirveästi vielä niin selviä mitään, että mitä siinä edes tapahtuu tai mitä se tarkoittaa. Ja ihan nopea riikäppi niille, jotka ei vielä tätä tilannetta tiedä sieltä vuodelta 2021, niin tämä Roaring Kittyn nimimerkin takana toimiva tyyppi, niin sehän oli tehnyt Wall Street Betsille jotain tällaisia niin kuin analyysejä GameStopin osakkeesta, ja hän vaan siellä sanoi, että I like the stock. Ja sen jälkeen sitten, kun tämä osakkeen kurssi lähtikin sitten nousuun, niin yhtäkkiä siitä tulikin sitten semmoinen lumipalloefekti, että kaikki tuli siihen mukaan ja sitten tuli ihan täys meemi, että GameStopin osake nousee, vaikka se on vähän sellainen kuoleva business, ainakin joltain osin ainakin luultu olevan, ja siinä oli sitten todella niin kuin isot rahat kyseessä, että siinähän jotain isoja hedge fundeja ja muitakin taisi mennä nurin ihan tämän takia, että saatiin tämmöinen short squeeze ja muuta aikaiseksi silloin 2021. Joo, siinä oli osittain taustalla nimenomaan myös tämä, että satutetaan näitä shorttajia, jotka koittaa satuttaa näitä yhtiöitä, eli siinä periaatteessa tuli tämmöinen niin kuin piensijoittajien, yksityissijoittajien vastaisku. Että se oli ehkä niin kuin se toinen teema, mikä siinä oli, että siellä taustalla oli tämmöinen osakeyhtiö, josta moni tykkäsi kuitenkin. Se oli menossa niin kuin väärään suuntaan se liiketoiminta siellä, mutta Roaring Kitty punaisessa otsanauhassaan niin näki kuitenkin jotain arvoa siinä yhtiössä, ja ei se analyysi ehkä uponnut ennen kuin se kurssi lähti nousemaan, mutta ehkä niin kuin sen jälkeen porukka hyppäsi siihen kyytiin, ja se mikä siinä oli hauskaa kanssa oli se, että hän ei niitä osakkeita myynyt, ja kaikki aina vaan odotti, että milloin se postaa, että sekin on myymässä, kun se kurssi vaan nousee ja nousee ja nousee, mutta se ei tainnut koskaan myydä niitä omia osakkeitaan, ja ne on sitten tullut tonttiin käytännössä sieltä huipusta sen yli 90%, mitä GameStop on tullut alaspäin. Mutta nyt tosiaankin aika iso käännös tapahtui tuolla taas kurssin puolella, ja 100% hyvin lyhyessä ajassa. Eiköhän katso tuonne graafin puolellekin, että miltä se näyttää. Mitä ihmettä tämä nyt tapahtuu? Eli siis eilisen treidipäivän aikana tämä on näköjään 75% noin noussut, ja nyt sitten pre-markkinassakin toiset 50% tulossa taas ylöspäin. Et selkeästi on taas meemiosakkeet tullut taloon, ja mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä hulluttelu tällä kertaa yltää. Joo, tässä tosiaankaan ei ole kyse lainkaan sen liiketoiminnan fundamentaalisesta kehityksestä. Tässä on vaan kysymys siitä, että joku ostaa osaketta korkeampaan hintaan ja haluaa maksaa sitä enemmän. Ja tässä vaiheessa, jos tässä on mukana, niin pitää myydä oikeaan aikaan, koska mitä pidempään tätä osaketta pitää, sitä varmemmin häviää rahaa. Se on niin kuin aika varma homma. Että tuossa tosiaankin käytiin 10, nyt ollaan lähempänä 50, että jos se on 5-kertaistunut tässä parissa viikossa toi osake, niin se ei ole normaalia eikä se mitenkään liity tuohon liiketoimintaan. Jos katsotaan pikkasen pidempää graafia, tuossa tosiaankin näkyy toi 21 pomppu, ja tässä on huomattavaa se, että koska nämä yhtiöt, niin GameStop kuin AMC, on laskenut paljon osakkeita lisää liikenteeseen, niin se yhtiön markkina-arvo ja etenkin vielä AMC-tapauksella on paljon velkaa, se yritysarvo, joka ottaa huomioon myös ne yrityksen velat, niin jos vietään sitä yrityksen kokonaisarvoa, niin se ei periaatteessa ole samalla tasolla, jos nyt tuo kurssi menisi tuonne edelliseen huippuun, vaan se olisi paljon korkeammalla. Eli pikkasen, jos sitä koittaa haarukoida, niin suurin piirtein tuossa ehkä $70 kohdalla tämän GameStopin osalta olisi sitten niin kuin se sama arvo kuin missä käytiin tuolla niin kuin ihan korkeimmassa huipussa vuonna 2021, eli se vastaisi periaatteessa niin kuin arvoltaan suurin piirtein samaan määrään, koska niitä osakkeita on nykyään paljon enemmän. Ja tässä tosiaankin mennään nyt yli 10 miljardin arvostukseen,
Ja se tarkoittaa sitä, että mennään sinne Jenkkien 600 suurimman firman joukkoon tämän pompun ansiosta. Ja GameStop tällä hetkellä taitaa tehdä tappiota. Ja seuraaville vuosille kun katsoin, niin ihan niin kuin pientä tulosta sieltä mahdollisesti tehdään. Se ei missään nimessä ole niin kuin yli 10 miljardin arvoinen se liiketoiminta tällä hetkellä. Eli käytännössä niin kuin, jos tätä pitäisi treidata, niin ennemmin ottaisin shortin, mutta tämmöisessä tapauksessa, missä niin kuin, kurssi ei seuraa fundamentteja, niin se shorttaaminenkin on vähän liian riskaapelia hommaa. Eli en käytännössä ota minkäännäköistä tradea tämmöisessä tilanteessa. Ja AMChän on tehnyt suurin piirtein niin kuin prosenteissa samanlaisen liikkeen nyt tässä viimeisen parin päivän aikana. Eli eilen toi sama noin 75% ylöspäin ja pre-marketissa näköjään myös 50% ylöspäin. Tässä on ollut paljon huomattavampaa toi diluutio, eli nyt uusia osakkeita on laskettu liikenteeseen aivan älytön määrä ja yhtiöllä on enemmän velkaa kuin mikä se markkina-arvo on. Että tässä taitaa olla semmoinen keissi, että jos tämä menee 20, niin se vastaa sitä samaa tasoa kuin toi 400, missä käytiin silloin vuonna 2021. Eli ei kannata katsoa, että okei, se on näin alhaalla, että se voi mennä tuonne edelliseen huippuun. Se tarkoittaisi jotain ihan muuta jo siinä yrityksen kokonaisarvossa, jos se yhtiö alkaisi menemään niin kuin yli tuosta 20. Hauska, kun on ihan hirveitä liikkeitä, mutta sitten kun katsoo just tätä isoa kuvaa, niin tuo liike ei oikein näytä miltään. Mutta sitten kun zoomaa sisään, niin kyllähän se sitten niin kuin näyttääkin joltain jo, että se alkaa olla niin kuin ihan silmämääräisestikin jo iso pomppu tällä graafeilla. Joo, sitä ei meinaa oikein edes nähdä, että tuossa on tosiaankin tuo pohja on tuossa vähän yli $2 ja nyt pre-marketissa treidataan tuolla $8. Eli ihan superiso pomppu, vaikka tuossa niin kuin graafilla se näyttääkin aika pieneltä. Mutta ehkä niin kuin näitä on mielenkiintoista ja hauskaa seurata että sivussa, että mitä tuolla tapahtuu ja lähteekö siellä niin kuin enemmänkin näitä vanhoja meemiosakkeita tai ehkä jotain uusia meemiosakkeita liikenteeseen. Mutta ehkä tämä enemmänkin kertoo vaan siitä, että sitä rahaa kuitenkin tuolla markkinoilla tuntuu olevan ja riskinottohalukkuutta tuntuu olevan, mikä sinällänsä voisi ajatella, että on ihan niin kuin positiivista osakemarkkinan kannalta. Että silloin, jos niin kuin markkinoilla menisi tosi huonosti ja jos yhtään riskinottohalukkuutta, niin tämmöisiä ilmiöitä tuskin nähtäisiin. No näkyykö tämä hulluttelu vielä sitä SP500 puolella, että onko riskinottohalukkuus kasvanut siellä? No kyllä sillä tavalla näkyy, että jos katsoo viimeistä 1,5 vuotta, että mitä osakemarkkina on tehnyt, niin kyllähän tässä niin kuin selkeästi on ollut riskinottohalukkuutta. Ja toi viimeinen 6 kuukauden liike, mikä saatiin tuolta syksyn pohjasta, niin riskinottohalukkuutta selkeästi on ja se näkyy kyllä. Ja nyt tosiaankin taas kun ollaan viikko menty eteenpäin, niin tämä pohja näyttää tosiaan jääneen tänne taaksepäin ja ikään kuin tämä tekninen kuva vahvistuu koko ajan, koska ollaan kivuttu selkeästi tänne näiden liukuvien keskiarvojen yläpuolelle ja ollaan saatu jo monta closea niiden päälle, eli periaatteessa tämä näyttää ihan hyvältä. Tällä viikollahan meillä on aika iso katalyytti. No inflaatioluvut, me saadaan tänään tiistaina tuottajahintaindeksejä, keskiviikkona se kuluttajahintaindeksi Jenkeistä. Se on varmasti katalyytti, joka heilauttaa markkinaa suuntaan tai toiseen jonkun verran ja täytyy katsoa, että saadaanko korjausliikettä vai jatketaanko kohti noita aikaisempia huippuja. Että oikeastaan Jenkeissähän tämä korjausliikkeen palautuminen tuonne kohti huippuja on ollut hitaampaa kuin muissa maissa. Et jos katsotaan vaikka tämmöistä globaalia ETF:ää, joka on käytännössä maailma ex-jenkit, niin tämä on palautunut jo tuonne vuoden uusiin huippuihin, eli suunta on ollut ihan selkeästi ylöspäin vahvasti maailmalla. Jos katsoo vaikka DAXia, niin tämä on tehnyt ihan selkeästi jo uuden huipun, ja Helsingikin on jatkanut yhtä vahvana kuin viime viikolla puhuttiin, että se on ollut, että täällä on niinku oikeastaan indekseistä vahvinta tekemistä oikeastaan tällä hetkellä täällä Helsingin puolella. Ja täälläkin just viime perjantaina itse asiassa tuli täyteen 20% nousua tuolta viime syksyn pohjasta. Eli täälläkin niin kuin alkaa olemaan jo ihan miehekkäitä nousuprosentteja. Vaikka riskinottohalukkuutta löytyykin nyt markkinoilta, niin Buffett Berkshire Hathawayn yhtiökokouksessa nyt kumminkin ilmoitti, että hän ei löydä markkinoilta mitään nostettavaa. Ilmeisesti GameStop ja AMC ei maistu hänelle, mutta voiko tämä olla joku sellainen indikaattori siitä, että jos hänellä on niin kuin koko ajan vaan käteiskassa paisunut paisumistaan, niin hän kumminkin näkisi sitten jotain vaarasignaaleja markkinoilla? No ei oikeastaan. Ja suurin syy johtuu siitä, että kun katsotaan tämmöisiä pidempiä aikasarjoja, niin koskaan ei saa katsoa niitä absoluuttisia dollareita tai euroja. Ja tässä kun katsotaan käytännössä viimeisen noin 15 vuoden historiaa tuolta vuodesta 2010 suurin piirtein, että mitä toi käteispino siellä Berkshiren kassassa on kasvanut,
niin tässä niin kuin ei huomioida ollenkaan sitä, että rahan arvo on ihan jotain muuta, kun se oli 15 vuotta sitten. Talous on ihan erikokoinen kuin 15 vuotta sitten, ja Berkshiren markkina-arvo on jotain ihan muuta kuin 15 vuotta sitten. Eli näitä on pakko näitä absoluuttisia suureita aina suhteuttaa johonkin niin kuin järkevään tarkastelukohtaan. Ja tässä kohtaa, kun puhutaan sijoitusyhtiöstä, joka omistaa useita yhtiöitä, niin se on sen sijoitusyhtiön markkina-arvo, mistä voi suhteuttaa, että kuinka paljon sitä rahaa kassassa on. Jos katsoo oikeanpuolimaista kuvaa, niin siinä se näkyy tuolla oranssilla, eli käteinen suhteessa markkina-arvoon. Se on itse asiassa keskiarvon alapuolella. Eli käteiskassa suhteessa Berkshire Hathawayn markkina-arvoon ei lainkaan ole kasvanut, vaan se on tuossa 22%, missä se on ollut oikeastaan koko 2000-luvun niillä tasoilla tai sen yläpuolella. Eli Buffett ei sinällänsä ole niin kuin kerännyt mitään erityistä käteiskassaa, vaikka se absoluuttisesti onkin kasvanut. Eli se on mun mielestä väärä johtopäätös, että tästä Berkshiren kassan nykykoosta voisi vetää sen johtopäätöksen, että Buffett on jotenkin erityisen negatiivinen niin osakemarkkinan kehityksen suhteen, koska sitähän toi ei missään nimessä kerro. Viime jaksossa tarkasteltiin Jenkeistä tullutta semipehmeätä dataa, ja nyt tästäkin kuvaajasta huomataan, että Jenkeissä bruttokansantuote, niin se on jo monta vuotta pehmennyt tuossa, niin onko syytä huolestua? Jos tosiaankin lähdetään tutkimaan tätä kuvaajaa, joka on ihan mielenkiintoinen, kun tarkastellaan tätä nimellistä bruttokansantuotetta, jossa inflaatio on mukana, niin tuon koronapandemian pohjauksen jälkeen, jossa talous supistui nopeasti jonkun aikaa, niin saatiin tämmöinen ihan äärettömän kova piikki, jossa mentiin käytännössä tuonne 17% suurin piirtein tuossa vuotuisessa bruttokansantuotteen kasvussa. Toki se johtuu paljon siitä, että meillä oli heikko vertailukausi takana, josta oli helppo pompata ylöspäin, mutta sitten tuolta 21 piikistä, niin periaatteessa ollaan 3 vuotta lasketeltu, ja se tarkoittaa myös sitä, että kun tuossa oltiin vielä käytännössä vuositon piikin jälkeenkin yli 10%, niin silti se oli aika vahvaa, noin nimellisesti laskettuna se kasvu kuitenkin. Ja tämä oli mun mielestä aika hyvä kuvaaja niin kuin hahmottamaan sitä, että kuinka tämä nimellinen bruttokansantuotteen lasku on niin kuin edennyt tässä ja jatkunut käytännössä 3 vuoden ajan jo. Ja tätä voi ehkä niin kuin miettiä kanssa Fedin näkökulmasta, että tämähän on ollut periaatteessa se heidänkin tavoite tuossa, että saadaan sitä taloutta normalisoitua ja sitä nimellistä bruttokansantuotetta lähemmäksi niitä normaaleita tasoja. Ja nyt varmaan niin kuin näkyy tuosta graafilta, niin ollaan aika normaalilla tasoilla, missä ihan tuossa noissa normaalisykleissä ollaan kanssa oltu. Eli tällä nimellisesti tarkasteltuna tämä on periaatteessa koko ajan ollut pehmenemään päin, ja ehkä tässäkin taas korostuu se, mistä ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, että ei saada mennä niin kuin liian pitkälle siinä kiristämisessä tai viedä korkoja liian korkealle, koska lopulta sitten se pehmenee liikaa se talous siellä alla ja yllättäen ollaankin taas siinä taantumassa, mihin kukaan ei oikeasti halua mennä, ei etenkään Fedi. Ja tämä toki näyttää erilaiselta, jos siirrytään sitten tuohon reaalista bruttokansantuotetta esittävään kuvaajaan, jossa inflaatio on mukana. Et siinä periaatteessa tuon korkean inflaation takia toi reaalinen bruttokansantuote paljon nopeammin alas, ja se toi viimeisin pohja, mikä tuossa nähdään, niin se ajoittuu tuohon 4. kvartaalille vuodelle 2022, eli periaatteessa silloin, kun osakemarkkina pohjasi, ja silloin oli varmasti se pelko, että kun tuo suunta on niin vahva ja niin nopeasti niin kuin heikkenee, niin periaatteessa, että se heikkeneminen menisi jo tuossa vaiheessa liian pitkälle ja mentäisiin sinne taantuman puolelle, mutta näin ei kuitenkaan käynyt, ja selkeästi ollaan niin kuin saatu vahva pomppu ylöspäin. Ja viime syksynäkin saatiin ihan supervahvoja bruttokansantuotelukuja, ja niin kuin viimeksi puhuttiin, että tuo 1. kvartaaliluku taas oli vähän odotuksia ja yllättävänkin heikko, eli selkeästi alle 2%. Mutta nyt kun katsoo 2. kvartaalin ennustetta, jota tuo Atlanta Fed julkaisee viikon välein päivittää tuo ennustetta, niin tässä mennään itse asiassa jo taas 4,2% annualisoidessa tahdissa, eli käytännössä niin kuin tämä ei taas kerro yhtään heikkoudesta, ja tämä on aika vahvaa dataa, mitä tällä hetkellä nähdään. Eli edelleenkin vaikka niitä tiettyjä signaaleita sit heikkoudesta niin kuin vähän näkyy pinnan alla tai jossain suunnassa, niin sitten taas tuntuu siltä, että sitä vahvuutta on kuitenkin enemmän niin kuin nähtävissä, ja tämä bruttokansantuotteen näin vahva kasvu ehkä allaviivaa sitä, että niin kuin näin vahvaa taloutta on vaikea sinne taantumaan ainakaan nopeasti työntää.
Sitten voidaan ottaa tuolta Fedin Fred-tietokannasta yksi toinen mielenkiintoinen luku, mitä me ollaan aikaisemminkin seurattu, mutta ei olla pidempään aikaan puhuttu siitä, eli M2, rahavaranto, eli käytännössä kertoo sen, että kuinka nopeasti se rahan määrä kasvaa tuolla taloudessa. Ja sehän on normaalia, että se rahavaranto on kasvanut tuommoista noin 5% vuositahtia, kun katsoo, että mitä 2000-luvulla on tapahtunut. Että toi, mitä tapahtuu tuon koronapandemian kohdalla, niin se on täysin poikkeuksellinen piikki, ja se on niin kuin iso syy siitä, että minkä takia se inflaatio-ongelma myös ryöpsähti. Ja tätä on myös moni odottanut, että kun mentiin miinuksen puolelle käytännössä ensimmäistä kertaa näin syvälle sitten kymmeniin vuosiin, että tämä aiheuttaisi selkeästi taas sen taantuman, aiheuttaisi mahdollisesti jopa deflaatio, mutta siihen ei kuitenkaan olla valuttu, vaikka tämä rahavarantokehitys on ollut näin negatiivista. Ja nyt taas uusimmat kommentit on ehkä enemmänkin siitä, että okei, että nyt se on selkeästi niin kuin pohjannut tuo rahavaranto ja kääntynyt nousuun, niin kuin periaatteessa tuo graafi tällä hetkellä osoittaa. Mutta aina on hyvä huomioida, kun katsotaan näitä vuosimuutoksia, niin vuosimuutoshan kertoo vaan sen, että mikä on se viimeisimmän havainnon suhde siihen vuoden takaiseen havaintoon. Ja se ei periaatteessa kerro siitä yhtään, että mitä siinä välissä on tapahtunut. Ja nyt kun ollaan tuossa nollan kohdalla, niin ei niin kuin tiedetä tarkkaan, että mitä siinä välissä on todellisuudessa tapahtunut. Ja tämä on niin kuin sama ongelma ehkä niin kuin siinä, mikä on inflaatiossakin ollut, että kun ne on ollut niin isoja ja vahvoja ne muutokset kuukausien välillä tai puolen vuoden aikajaksolla, niin se vuosimuutos ei välttämättä kuvannut niin hyvin sitä, että mitä periaatteessa siinä seuratussa luvussa loppupeleissä tapahtuu, etenkään siinä niin kuin lyhyemmällä aikavälillä. Ja tässä on niin kuin hyvä aina tarkastella kahdella tapaa näitä lukuja, niin se näkee, että mitä siellä oikeasti tapahtuu niin kuin pinnan alla. Eli jos katsoo käynnistä absoluuttista rahavarannon kehitystä tässä viimeisen vuoden aikana, niin nähdään, että se on periaatteessa täysin flätti. Ja siitä johtuu se, että toi on niin kuin kääntynyt nousuun sieltä laskusta tai supistumisen puolelta ja palannut siihen nollaan. Eli käytännössä ei ole lainkaan niin kuin kasvua havaittavissa, se on mennyt periaatteessa vaan täysin flättinä. Ja toi flättinä meneminen on periaatteessa myös aika epänormaalia, kun katsoo historiaa, että toi rahavaranto normaalisti kasvaa, kuten todettiin tuosta äskeisestä graafista, niin sitä 5% tahtia suurin piirtein vuodessa. Eli tämä rahavarantokehitys on periaatteessa ollut semmoista niin kuin edelleenkin inflaatiota hillitsevää, jos vertaa siihen, että mikä se on ollut se normaali kehitystahti historiassa. Eli onko tässä nyt vähän semmoinen tilanne, että toi 2020 koronasokki, kun sai ton vähän niin kuin tuosta tavallaan peruskäyrältään pois tämän rahavarantograafin, eli kun mennään absoluuttisella graafilla samanlaista prosentuaalista kasvua koko ajan, niin sehän pikkuhiljaa eksponentiaalistuu se käyrä, niin nyt jos katsoo ihan silmämääräisesti tätä, että miten toi kiihtyy toi viiva tuossa, kunnes tuli toi shokki, niin se periaatteessa jatkuisi nyt suurin piirtein ehkä sitä kautta, että pikkuhiljaa alettaisiin olla siinä pisteessä, että oltaisikin takaisin siinä NS-normaalilla kasvukäyrällä. Ja sitten taas jos miettii, että aina yleensä kun rahavaranto kasvaa, niin se myös vaikuttaa osakemarkkinoihin positiivisesti sillä tavalla, että se raha valuu sitten loppujen lopuksi aina jonnekin tuottavaa, ja osakemarkkinat nyt on ainakin tähän mennessä ollut yleensä tuottavin vaihtoehto. Kyllä, ja tässä ehkä niin kuin tärkeää huomata se, että kuinka sitä rahaa syntyy taloudessa, syntyy siltä kautta periaatteessa, että pankit lainaa sitä, pankit luo lainaamalla lisää rahaa, ja se on se niin kuin talouden verisuonet, että se lainakanta kasvaa, se rahavaranto kasvaa, se on normaalia ja tervettä, että se kasvaa. Ja sen takia nyt kun ollaan periaatteessa, eikä se supistu, ollaan menty jo vuosi sivuttain, niin nyt olisi tervettä, että se alkaisi pikkuhiljaa taas kasvamaan. Ja kun ollaan katsottu kanssa niin kuin myös niin kuin dataa siitä, että miten uusia lainoja otetaan, niin sehän on ollut periaatteessa, riippuen vähän siitä, että katsotaan kotitalouksia, yrityksiä, katsotaanko Atlantin kummalle puolelle, niin se on ollut niin kuin jopa miinusmerkkistä. Eli ollaan enemmän maksettu lainoja pois, kun otettu uusia lainoja, ainakin niin kuin osittain ja välillä, ja se taas ei niin kuin talouden kannalta ole kovin tervettä, jos mennään niin kuin siihen suuntaan. Eli talous kasvaakseen tarvitsee sitä sen rahan määrän kasvua, ja tässä on niin kuin kaksi asiaa, joita on nyt hyvä seurata kanssa, koska mitä pidempään tämä menee sivuttain, tai mitä pidempään se nimellinen bruttokansantuote jatkaa laskuaan, niin sitä todennäköisemmin se taantuma sieltä tulee. Ja näissä molemmissa periaatteessa pitäisi saada niin kuin pieni suunnan muutos aikaan, jotta tämä talouskasvu, kehitys olisi niin kuin terveemmällä polulla tästä eteenpäin, kun mietitään niin kuin seuraavaa vuotta tai 2 vuotta.
No nyt varmaan katsojat haluaa tietää, että semipehmeästä viime jaksosta huolimatta, niin näetkö sä enemmän nyt niitä härkäisiä aspekteja vai karhusia aspekteja osakemarkkinoilla? Että mikä on se nettovaikutus? Tai aina kunhan me punnitaan täällä nyt sitten tuoda mahdollisimman objektiivisesti niitä karhunäkemyksiä, härkänäkemyksiä ja sitten katsotaan, että kumpi painaa vaakakupissa enemmän, niin mikä se sun nettovaikutus tällä hetkellä on? No jos siirrytään tuonne vähän positiivisempiin asioihin, niin lyhyellä aikavälillä on helppo nähdä niitä positiivisia asioita, mutta näidenkin vähän niin kuin pidemmän aikavälin asioiden tuolla taustalla pitää kääntyä positiivisempaan asentoon, jotta myös niin kuin pitkällä aikavälillä saadaan sitten niin kuin niitä positiivisia asioita tapahtumaan tuolla markkinoilla. Mutta jos hypätään tänne tosiaankin positiivisempaan puoleen ja lyhyempään aikaväliin, katsotaan näitä tulosennusteita. Eli periaatteessa 12 kuukautta eteenpäin katsova tulosennuste on tuossa vasemmassa käyrässä ja näkyy, että miten vahvaa nousua siinä on ollut nyt viimeisen vähän yli vuoden aikana. Ja tuossa osittain nimenomaan niin kuin ei kyse siitä, että tulosennusteet olisi välttämättä noussut, vaan ollaan nimenomaan menty ajassa eteenpäin kohti niitä aikoja, kun niiden tuloksien odotetaan olevan korkeammalla tasolla, niin kuin ollaan tehtykin, ja siitä johtuu toi. Mutta toi ehkä niin kuin hyvin kuvaa sitä, että missä odotetaan tuloksien SP500-yhtiöiden osalta olevan 12 kuukauden päästä, ja se aika hyvin kuvaa kanssa sitä, että miten tuo osakemarkkina tuona aikana on sitten itse asiassa pärjännyt. Ja toinen positiivinen pointti Ryan Dietrichiltä, joka on tämä tämmöinen aika positiivinen kaveri, ja siitä löytyy hyvää tämmöistä härkätavaraa tuolta Twitteristä, jos sen laittaa seurantaan, niin on nostettu tosiaankin toi kannattavuuden kääntyminen nousuun. Et kun silloin tuossa 21-22 huipulla niin kuin kauhisteltiin sitä, että miten korkea se kannattavuus on, ennätyskannattavuus, koskaan yhtiöt ei ole tehnyt näin kannattavasti bisnestä ja niin pienellä määrällä liikevaihtoa niin paljon tulosta. Mutta nyt itse asiassa niin kun toi kannattavuus on kääntynyt uudestaan ihan selkeästi ja jo pidemmän ajan nousuun. Eli niin kuin näkyy, niin ennemminkin lähdetään pikkuhiljaa hätyyttelemään aikaisempaa kannattavuuspiikkiä, eikä ole mitään selkeitä merkkejä siitä, että ton koronan jälkeen nähty ennätyskannattavuus olisi ollut mitenkään keinotekosta. Ja Jenkeissähän niin kuin tiedetään, niin tuottavuus on kääntynyt siellä selkeäseen kasvuun, kun katsotaan noita erilaisia mittareita, ja se on niin kuin hyvä, erittäin hyvä tekijä tässä ympäristössä. Ja ehkä toinen tai kolmas asiakin voi olla sitten vielä se, jos miettii näitä positiivisia katalyyttejä, niin investoinnit on ennätystasolla. Ja mitä investoinnit yleensä tarkoittaa sitä, että se tulevaisuuden tehokkuus ja kannattavuus on entistä paremmalla tasolla. Et jos katsoo tosiaankin graafin kautta vielä, niin tässä on tuo investointien kokonaissumma, kun katsotaan 12 kuukautta eteenpäin vielä. Eli tosiaankin Jenkeissä on hirveä rakennusbuumi tällä hetkellä käynnissä ja rakennetaan teollisuutta, tuodaan sitä teollisuutta takaisin tuolta Kiinasta ja muutenkin maailmalta. Ja samaan aikaan tietysti tekoäly, generatiivinen tekoäly ja se investointibuumi on erittäin vahvasti käynnissä kanssa, että yhtiöt satsaa siihen erittäin paljon ja ollaan alettu saamaan jo tuloksiakin sitä kautta. Ja oikeastaan tuohon tekoälyyn liittyen niin oli aika mielenkiintoista eilen katsoa tuon OpenAIin uuden ChatGPT-version demoa ja esittelyä, että siinä niin kuin näkee, että kuinka nopeasti periaatteessa sieltä ensimmäisestä ChatGPT-versiosta ollaan nyt tultu tähän 4Ohon, joka niin kuin ei pelkästään enää kommunikoi sen koneen näytön kautta tekstillä, vaan se ymmärtää ääntä ja itse puhuu sulle ja ymmärtää myös kuvaa ja periaatteessa se kommunikointi sen tekoälyn kanssa alkaa olemaan sillä tasolla, kun juttelisi ihmisen kanssa. Että aikaisemmin, kun kesti pitkään odottaa sitä vastausta ja vastaukset saattoi olla vähän heikkoja, niin nyt periaatteessa se vastaa yhtä nopeasti kuin ihminen ja vastauksien tasokin tietysti koko ajan on parantunut tässä. Eli niin kuin hyvin lyhyessä ajassa valtavia loikkia ollaan taas otettu siinä ja se ehkä niin kuin alkaa lähestymään niin kuin sitä tasoa monella tavalla, jossa niin kuin siitä oikeasti on hyötyä niin kuin monelle tietotyössä ja se voi alkaa korvaamaan niitä asiakaspalvelijoita ja tekemään varmasti niin kuin monimutkaisempiakin tehtäviä pikkuhiljaa. Eli tulevaisuus näyttää lupaavalta sen suhteen. Viime jaksossa lupailtiin käydä läpi näitä kahta Fundamentals Clubin osaketta, eli Volvo Cars ja Mobileye, koska tuloskausi on ohi, heiltäkin tuli tulokset nyt ulos, niin onko sijoituskeissit muuttuneet?
radikaalistikin mahdollisesti, vai onko mitään muutoksia oikeastaan tullut? No oikeastaan ei. Että tässä voidaan mennä semmoisen niin kuin tylsään, pitkäjänteiseen, lähes indeksisijoittaja ja sanoa, että katsotaan sitten 2 vuoden päästä. Eli mitään erityistä muutosta noita osavuosikatsaukset ei niihin niin kuin investment caseihin tehnyt. Ja tässä ei periaatteessa, vaikka ne on molemmat todella volatiileja osakkeita, ne on tänäkin vuonna liikkunut todella radikaalisti niin ylöspäin kuin alaspäin. Ja et ei kannata periaatteessa hirveästi vaivata itseensä sillä liikkeellä, että enemmän katsoo sitten 2 vuoden päästä, että minne mentiin. Tai tietysti pitää katsoa jokainen osari sillä tavalla läpi, että siellä ei mitään merkittävää muutosta ole. Että se on ehkä niin kuin se tärkein asia. Ja tuosta niin kuin lyhyen aikavälin kurssiliikkeestä silloin, kun uskoo johonkin keissiin, niin ei kannata liikaa niin kuin ottaa harmaita hiuksia tai alkaa miettimään, että mitä siellä tapahtuu. Että jos sä oot oikeassa siinä keississä, niin ennemminkin jossain vaiheessa ennemmin tai myöhemmin menee siihen suuntaan, mihin sä oot olettanut, että se menee. Ja jos aloitetaan tuosta Volvosta vaikka, joka käytiin viimeksi läpi, niin silloinhan tehtiin just jakso ennen sen osaria ja osarin jälkeen se otti selkeän dropin alaspäin. Et kun mä ostin sitä tuossa 39 kruunun kohdalla, niin siitä tultiin selkeästi ja nopeasti alaspäin. Jos katsotaan tuossa graafin puolelta, niin tultiin tuonne lähes 33 kruunuun. Ja nyt ollaan itse asiassa tässä viimeisen 2 viikon aikana lähdetty kipumaan tässä ylöspäin. Tänäänkin ollaan 5,5% nousussa. Ollaan noussut takaisin tuohon 37 kruunuun. Eli ei olla hirveästi enää niin kuin tappiolla siitä aloituskohdasta kuitenkaan, vaikka toi tiputus pahimmillaan taisi olla tuommoinen 15%. Et jos miettii tuota Volvon tämänkin vuoden liikettä, niin tuolta tammikuun pohjasta tuohon huhtikuun huippuun, niin 85% oli tuo nousu. Niin ei ole kovin ihmeellistä, että saadaan tämmöisiä useamman 10% laskujakin siinä välillä, koska osakkeet ei mene pelkästään yhteen suuntaan. Ja tämä oli oikeastaan niin kuin hyvä lasku siinä mielessä, että itse ainakin on hyödyntänyt sitä ostopaikkana, koska teesi ei ole muuttunut minnekään ja siinä vaiheessa usein se laskeva kurssi voi ennemminkin parantaa sitä tilannetta. Ja jos katsotaan ihan nopeasti niin kuin muutama pääpointti tuosta osarista läpi, niin ehkä tärkein ja positiivisen asia oli tämä noiden täyssähköautojen marginaalit. Eli niin kuin odotuksissa oli, niin ne nousi uuteen kaikkien aikojen huippuun ja käytännössä semmoisille tasoille, missä ei yksikään perinteinen autovalmistaja ole näissä täyssähköautoissa. Että ainoastaan Tesla on tuossa 1%-2% korkeammalla tällä hetkellä noiden täyssähköautojen osalta. Eli siinä mielessä kehitys on ollut just oikean suuntaista ja sen suuntaista, mitä Volvo on lupaillut, että minne päästään. Ja se on aina positiivista, kun niihin johdon asettamiin lupauksiin päästään, niin voi uskoa sitten ehkä niihin muihinkin asioihin, mitä johto lupailee. Ja ehkä se niin kuin negatiivinen asia, mikä myös oli osittain tuon kurssilaskun takana, oli se, mitä ohjeistettiin tuosta kassavirrasta. Eli käytännössä sekä tämän vuoden 2024 että vielä ensi vuodenkin 2025 kassavirran odotetaan olevan neutraali, eli käytännössä aika pitkälti nollissa. Ja se johtuu nimenomaan tuosta pitkästä ja erittäin raskaasta investointisyklistä, mitä tämä siirtymä noihin sähköautoihin on vaatinut, ja Volvo kun on siinä niin kuin oikeastaan kaikista pisimmällä, se on aloitettu aikaisemmin ja toteutettu kaikista tehokkaimmin, niin ollaan kuitenkin siinä mielessä hyvässä tilanteessa, kuten se on tähän niin kuin Volvon oman graafiin piirretty, että ollaan käytännössä täällä niin kuin huipulla tällä hetkellä ja tästä eteenpäin lähdetään sitten laskuun ja ei tarvitse enää investoida yhtään niin paljon. Eli se tarkoittaa sitä, että se kassavirta alkaa pyörimään erityisen positiivisesti, etenkin jos päästään sitten vielä noihin Volvon itselleen asettamiin kannattavuustavoitteisiin sekä myyntitavoitteisiin tuossa vuoden 2026 kohdalla. Eli käytännössä se nimenomaan on se sijoituskeissi, että jos niihin 2026 tavoitteisiin suurin piirtein päästään, niin sen osakkeen pitäisi olla selkeästi korkeammalla. Ja itse ainakin niin kuin tämän osarin jälkeen uskon vielä, että tämä on niin kuin täysin edelleenkin odotettavissa oleva keissi. Ja tässä Volvossa on just siinä riskislaidilla se 3. bulletti oli tämä korkea investointitarve, ja se ehkä vähän niin kuin realisoitu tässä sitä kautta, että markkina taisi odottaa, että se kassavirta kääntyisi positiivisemmaksi jo aikaisemmin, ja se oli sitten periaatteessa tietynlainen pettymys, että vielä niin kuin ensi vuodellakin mentäisiin sitten suurin piirtein nollissa tuon kassavirran suhteen, vaikka tulos itsessään näyttää ihan hyvältä jo ensi vuoden osalta. Niin, eli sun uskomus olisi se, että nyt tämmöisen niin kuin tavallaan pienen ehkä säikähdyksen jälkeen, niin nyt sitten kaikki hätäisimmät tai ehkä nopeiden voittojen tavoittelijat on saatu pois osakkeesta, ja sen jälkeen sitten kurssi jatkaisi nousua tästä eteenpäin.
Joo, oma vahva odotus on se, että tosiaan pohjattiin silloin tammikuussa ja ei mennä enää uudestaan niiden pohjien alapuolelle, että periaatteessa siinä niin kuin sinne asti periaatteessa olisin ostolinjalla ja sen jälkeen niin kuin olisi pakko myöntää, että olisi väärässä siinä keississä. Jäädään odottaa, että mitä tälle käy jatkossa, mutta miten sitten se Mobileye? No Mobileyekin tosiaan on pompannut vahvasti tuolta omasta pohjastaan, joka näyttäisi tapahtuneen tuossa helmikuussa, eli periaatteessa ihan oikeastaan muutamia päiviä sen jälkeen, kun julkaistiin tuo jakso tuolla suurin piirtein pohjilla. Noustiin tuo 45%, sen jälkeen ollaan niin kuin silmämääräisesti valottu suurin piirtein puolet siitä noususta alaspäin. Eli tässäkin niin kuin äärimmäisen volatiili osake ja isoja liikkeitä ollaan jo nähty. Ja periaatteessa se syy, minkä takia tuo osake oli niin alhaalla tuossa ykköskvartaalin aikana, oli se, että jo alkuvuodesta Mobileye antoi tuon tulosvaroituksen, mistä johtuu tuo iso gap downi tuossa vuoden alussa. Ja sen takia tiedettiinkin jo käytännössä, että se ykköskvartaali on erittäin heikko. Ja se heikkous jatkuu vielä tähän kakkoskvartaalin puolelle, mutta oikeastaan tässä niin kuin pitkän aikavälin sijoituskeissi meitä ei kiinnosta, niin kuin, että mitä oikeastaan tänä vuonnakaan tapahtuu Mobileyessa, kunhan se tulevaisuuden näkymä kehittyy niin odotettu lupaavasti, kun tällä hetkellä näyttää. Ja tosiaan Mobileye on tosi poikkeuksellinen yhtiö siitä, että se näkyvyys sinne tulevaisuuteen on niin uskomattoman hyvä, kun toimitaan alihankkijana näille auton valmistajille ja ne tilaa käytännössä vuosia ennakkoon sulta näitä tuotteita ja antaa tietynlaisia sitoumuksia siitä, että niitä tullaan tilaamaan. Eli käytännössä toi niin kuin iso pomppu, mikä me nähtiin näissä niin kutsutussa design wineissä, eli ollaan ikään kuin tultu valituksi sinne tulevaisuuden automalliin, niin toi pomppu, että on 7 miljardien vuositasolla, jos niin kuin joka vuosi pystytään solmimaan vähintään noin suuri määrä noita tulevaisuuden tilauksia, niin se jo sitten muutaman vuoden päästä alkaa tulemaan läpi myös tuon liikevaihdon kautta. Et kun viime vuosi oli vain 2 miljardia, niin se kertoo siitä, että jos noustaan muutamien vuosien päästä kohti 6, sen jälkeen 7 miljardia, niin siinä on aika isoa kasvua liikevaihdossa ja se kääntää ton erittäin hyväkatteisen bisneksen mun näkemyksen mukaan selkeästi voitolle siinä vaiheessa. Ja nyt tuossa ykköskvartaalissa oikeastaan saatiin vielä hyviä kommentteja siitä, että kuinka ollaan nyt tänä vuonna alettu keräämään taas näitä uusia design winejä niistä tulevaisuuden tilauksista ja se vauhti vaikuttaisi olemaan kovempaa kuin jopa näinä aikaisempina niin kuin kovinakin vuosina tässä. Eli toi periaatteessa vaikuttaa siltä, että toi käyrä menee täysin oikeaan suuntaan ja oma odotus on se, että tässä niin kuin seuraavan parin vuoden aikana päästäisiin jo tuommoisiin niin kuin 10 miljardin tilausmääriin siinä sen tulevaisuuden suhteen, mikä tarkoittaa sitä, että toi kehitys jatkuisi erittäin lupaavana ja mitä monimutkaisempiin järjestelmiin mennään, niistä suurempia ne tilaukset tulee olemaan. Ja periaatteessa tuossa earnings callissakin tulospuhelussa niin johto painotti sitä, että se ei ole yhtään haitannut, että Tesla on alkanut puhumaan robotaksista tai Tesla on menossa vähän niin kuin all-in robotaksipuolelle, koska se on entisestään vaan niin kuin vilkastuttanut heidän asiakaskysyntää ja saanut nämä heidän olemassa olevat asiakkaat kiinnostumaan niistä seuraavan vaiheen korkeamman autonomian tason tuotteista, jotka on sitten jotka periaatteessa on tämän sijoituskeissin kannalta erittäin merkittäviä. Eli vaikka mennään jossain vaiheessa mun näkemyksen mukaan portaittain sinne autonomiseen ajamiseen, niin siellä ei ole vain yhtä voittajaa, vaan ennemminkin kun joku saa niin kuin tämmöisiä teknologisia läpimurtoja siinä, niin kaikkien valmistajien on pakko seurata, jotta ne säilyttää oman kilpailukykynsä ja se ennemminkin vaan niin kuin sataa jopa Mobileyen laariin, vaikka Tesla alkaisi sitä niin kuin autonomista ajamista pikkuhiljaa ja portaittain ratkaisemaan tässä. Eli Mobileyella on nyt hyvä momentum päällä, siellä liikevaihto kasvaa todella suotuisasti, ainakin tällä hetkellä tiedetään vähän etukäteenkin, että mihin se on menossa, että nyt loppujen lopuksi enää kyse siitä, että miten se kannattavuus ja tulos nyt sitten tulee olemaan. Just näin. Ja oikeastaan tuosta momentumista päästäänkin tähän seuraavaan aiheeseen, mistä ajattelin puhua yleisesti. Ja nyt jos tuodaan tätä aihetta pikkasen lähemmäksi vielä Traders Clubia ja mietitään just sitä, että minkälaisiin osakkeisiin kannattaa sijoittaa vähän lyhyemmällä aikavälillä kuin sillä pitkällä aikavälillä, mitä nämä äskeiset sijoitukset ehkä oli. Ja jos puhutaan vaikka 6-12 kuukauden ajasta ja halutaan yhdistää fundamenttianalyysiä ja teknistä analyysiä, niin minkälaisia yhtiöitä silloin kannattaa suosia. Ja tässä on niin kuin selkeästi niin kuin jos pörssiä seuraa
niin se korostuu, että jos haluaa löytää niitä vahvoja osakkeita, voittajaosakkeita, momentum-osakkeita, niin kannattaa etsiä myös niitä liiketoimintoja, joilla on se momentum siihen samaan suuntaan. Eli tässä on periaatteessa kaksi niin kuin hyvää esimerkkiä tältä vuodelta siitä. Eli Wärtsilä, jonka tuloskasvu taitaa olla vahvinta noista suomalaisista large cap-yhtiöistä arvioiden mukaan tälle vuodelle, niin sen osakekurssi on kanssa niin kuin kirmannut tänä vuonna aika nätisti samaan aikaan, kun bisneksen momentum on samaan suuntaan. Ja se taas ehkä toi heikoiten pärjännyt large cap-yhtiö, eli Neste, niin siinä taas toista vuotta putkeen liiketoiminta supistuu. Ja vaikka analyytikot sanoo, osta näyttää halvalta, niin kuitenkin kun se momentum siinä bisneksessä on niin kuin väärään suuntaan, niin ne osakkeetkaan harvoin kehittyy ja nimenomaan sen lyhyellä aikavälillä erittäin positiivisesti. Eli se on hyvä huomioida siinä, että niin kuin minkä tyyppinen sijoittaja on ja minkä tyyppisiä osakkeita hakee sinne salkkuun. Ja ehkä monella tulee siinä mielessä myös virheitä, koska tuntuu siltä, että aina halpaa ostaa laskeviin kursseihin, mutta se voisi olla kannattavampaa odottaa oikeasti se käänne siellä liiketoiminnassa ja hyppää vasta sen jälkeen periaatteessa osakkeeseen mukaan, koska usein käy sillä tavalla, että kun joku osake on laskenut jo pidempään, Nestekin periaatteessa on laskenut jo useamman vuoden ajan niin osakekurssin näkökulmasta, että jos siihen on vaikka vuosi sitten hypännyt kyytiin, niin se on tullut niin kuin niiltäkin tasoilta 50% alaspäin, niin siinä kestää tosi pitkään ennen kuin se on niin kuin noussut sille tasolle, mistä sen osti ja mistä se ikään kuin se tuotto lähtee vasta kertymään. Että se usein on paljon järkevämpää käytännössä odottaa myös se niin kuin kurssin käänteen lisäksi sitä, että myös liiketoiminta kääntyy oikeaan suuntaan. Ja tässäkin on hyvä, että vaikka niin kuin usein tulee semmoinen, että kun seuraa tiettyjä yhtiöitä vahvasti, niin tuntuu siltä, että siinä on pakko hyppää kyytiin. Nyt kun siihen pääsee vaikka halvempaan hintaan, kun se oli vuosi sitten tai 2 vuotta sitten, tai vaikka siinä ei koskaan olisi ollut mukana, vaikka jos Kempowerin meni ohi kokonaan, niin tuntuu siltä, että kun se laski niin kuin paljon, niin moni hyppäsi 30 euron kohdalla siihen kyytiin, kun oltiin laskettu varmaan melkein 50% huipulta, mutta sen jälkeen se on tullut sitten taas kuitenkin yli 30% alaspäin niitä tasoilta. Ja siinäkin niin kuin sama keissi, eli bisneksen momentum on just väärään suuntaan, tulos tänä vuonna supistuu, vaikka piti olla niin kuin vahva kasvuyhtiö, niin siinä näkyy kanssa niin kuin tämä niin kuin bisneksen momentumin vaikutus siihen osakekurssiin aika hyvin mun mielestä. Ja siinähän on aika tärkeää se, että mikä se sun sijoitushorisontti on. Nyt jos mietitään just sitä 6-12 kuukautta, vaikka näiden keissien osalta, niin se bisneksen momentum on varmasti tosi isossa roolissa. Sitten jos menee vaikka tämmöiseen, missä business on ainakin tällä hetkellä laskussa, niin sehän saattaa olla, että se joudut odottaa aika pitkäänkin sitä käännettä. Että voihan se olla ihan hyvin, että sitten vuosien päästä vaikka se business kääntyykin ylöspäin ja sen jälkeen lähtee mannaa sataa taivaalta, mutta kun se odotus saattaa olla hyvinkin pitkä, että sitten jos tähtäin itsellä on suhteellisen lyhyt, niin silloin kannattaa miettiä myös sitä kautta, että ei pelkästään osakekurssin kautta, mutta myös just tämä, että onko business mihin suuntaan menossa. Just näin. Ja periaatteessa Nestenkin kohdalla se voi olla erittäin hyvä sijoitus 5 tai 10 vuoden horisontilla tästä eteenpäin, jos se onnistuu noissa uusiutuvissa, niin miksi ei? Mutta periaatteessa tässä on just se, että tässä voi mennä, tai monella on varmaan jo mennyt, tai tulee menemään tässä vuosi, 2, 3 ennen kuin se Neste alkaa tuottamaan mitään, kun periaatteessa tällä aikaa voisi olla mukana niissä yhtiöissä, joiden bisneksen momentumi ja osakekurssin momentumi on ylöspäin. Ja sitten periaatteessa siinä vaiheessa vasta, kun Nesteellä nämä molemmat toteutuu kanssa, niin hyppäisi siihen mukaan. Tämä on helppo sanoa tietysti näin, mutta periaatteessa olen vaan itse huomannut, että näin kannattaisi yleensä toimia, vaikka kurssilasku tekeekin siitä niin houkuttelevaa siitä sen osakkeen ostamisesta. Niin se trendi vaan yleensä on sun frendi ja kannattaa mennä niin kuin siinä niin kuin sen mukana ja nimenomaan sekä osakekurssi että liiketoiminta samaan suuntaan. Mitäs meidän salkuissa nyt sitten viikon aikana tapahtunut? Onko riskiottohalukkuus kasvanut sun salkussa tämän meemiosakkeen hulluttelun myötä? No ei oikeastaan, että yhden treidin on Teslalla tehnyt, eli se tuli selkeästi alaspäin sen kurssi, ostin sitä, alensin keskihintaa, se pomppasi, myin osan pois siinä niin kuin, suurin piirtein keskihinnassa. Eli käytännössä sen harjoituksen seurauksena sain alennettua sen jäljelle jääneen position keskihintaa salkkuun. Ja viime viikolla mainitsin, että myin Shopifyn
pomppuun. Se kannatti, koska sieltä tuli tulosjulkistus ja osake taisi olla joku -20% sen jälkeen. Et sehän on aina noissa tulosjulkistuksissa vaikea. Silloin se tekninen analyysi oikeastaan lentää niin kuin roskakoriin ja silloin sitten on niin kuin fundamentti keissillä väliin. Ja sitten kun puhutaan tämmöistä niin kuin korkean kasvuodotuksen yhtiöstä, niin sitten jos missataan, niin ne kurssilaskut saattaa olla aika isoja. Ja nyt tässä tuloskaudella nähtiin, että monella korkean kasvun yhtiöllä pienikin heikkous tuloksessa niin laski selkeästi kursseja. Ja niin kuin sanoin viime viikolla, että mä jätän tuonne Airbnbin salkkuun, siinä se sitten oikeastaan realisoitui, että se tuli melkein 10% alaspäin tulosjulkistuksen jälkeen. Mutta loppupeleissä on teknisesti nyt ihan vielä hyvännäköinen, se on nousevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, joten sen takia jätän sen salkkuun. Et esimerkiksi vaikka se Shopify, niin se otti cap downin 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle selkeästi, niin se meni niin teknisestikin huonon näköiseksi. Mutta tämmöisessä tapauksessa oikeastaan aika hyvännäköinen edelleenkin tuo Airbnb. Ja toinen, mikä mulla on omalla watchlistilla ja mihin oikeastaan toimeksiantokin on ja oli lähellä jo toteutumistakin, niin oli Palantir, joka myös oman tulosjulkistuksen jälkeen niin laski selkeästi alaspäin ja sekin oli edelleenkin nousevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, joten periaatteessa siinä olisi vielä niin kuin hyvä potentiaalinen paikka tehdä ostoja. Nyt kun se tulosjulkistus on takana, niin voidaan sitten mennä taas enemmän sen teknisen analyysin ehdoilla tästä eteenpäin. Mutta ei suurempia muutoksia tosiaankin tuon Airbnb-laskun myötä etenkin, niin salkku tuolta 15% tuli alaspäin, kävi tuossa alle 10 ja nyt taas pari prossaa noustui ylöspäin, eli isoa heiluntaa ja markkinan päällä edelleenkin, mutta olisi voinut olla enemmänkin tuon markkinan päällä, että niin kuin viimeisen viikon aikana tuo salkun omistukset ei ole pärjännyt kovin hyvin markkinaa vastaan, joka edelleenkin on jatkanut ylöspäin sitten. Mutta miten sun salkus täällä näköjään ollaan pikkasen menty ainakin alaspäin, jos prosentteja katsoo? No tällä viikolla meikän salkku on taas sitten vaihteeksi tullut alaspäin. Viimeksi oltiin tultu hyvin ylöspäin ja nyt sitten alaspäin ja varmaan ensi viikolla sitten taas vähän ylöspäin. Ei sitä tiedä ikinä. Että tässä on hyviä uutisia kyllä niin kuin uraanin rintamalla siinä mielessä, että sillä nyt Biden vihdoin ilmeisesti allekirjoittelee sitä uraanibänniä niille venäläisille uraaneille ja se nyt ainakin toivon mukaan sitten vähän vaikuttaisi tilanteeseen. Uraanispottihinta, se on hyvin vakautunut siihen noin $90 tienoille, ehkä voisin olettaa ainakin, että nyt sitten kun saatiin se ehkä hiukkasen ylilyönti sinne jonnekin $106, nyt ollaan tultu siihen 90 ja nyt kun ollaan pysytty siinä, niin se on sellainen selkeä konsolidaatio ja hengähdystauko ja ainakin odotan sitä, että se ponnahtaisi taas sitten seuraavaan kerrokseen, jonka jälkeen sitten uraanilaputkin hyökkäisi perässä ylöspäin, mutta ei tässä nyt oikeastaan mitään muuta kuin, tämä on sitä kököttelyä ja just sitä, kun puhuttiin äsken siinä Funda-osiossa, että se saattaa se odottava aika olla välillä hyvinkin pitkä, mä oon ollut näissä jo vuosia, toki tämä tämän vuoden graafi nyt ei näytä hirveän kivalta, mutta sitten jos mentäisiin just siitä se puoli vuotta takaperin, niin siinähän vedettiinkin sitten joku 100 pinnaa ylöspäin, että tämä nyt on tätä ja odotellaan siihen asti, kunnes tämä sijoituskeissi realisoituu. Tämmöiseksi boomerisijoittamiseksi tämä on vaan mennyt sitten. Tämä on mennyt just semmoiseksi, että loppunut se veivaaminen, tai ainakin vähän vähemmälle. Et toki täällä on nämä on ihan hulluttelulappuja, mitä mulla on tässä näin, mutta että nämä ehkä ihan sellainen kuin boomerisijoittajan salkulta muuten näytä, mutta tämä odottelu ehkä menee niin kuin sinne puolelle. Mutta eiköhän me jatketa taas ensi viikolla ihan normaaliin tapaan ja hyvä, että saatiin nyt näihin fundakeisseihinkin vähän päivitystä, koska tosiaan tulokset tuli. Jatketaan tähän samaan tahtiin myös sitten seuraavan tuloskauden jälkeen ilmeisesti ja saattaa olla, että sinne on ehkä tullut joku uusi fundakeissikin siihen mennessä. Näin voi olla. Mutta samat vanhat tutut jutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja ensi viikolla nähdään taas täällä näin. Morjens! Moro! Tiesitkö muuten, että härkä on kuohittu sonni? Mutta näin on. Tämä tuli mulle yllätyksenä, koska minkä takia sitä sanotaan sitten härkämarkkinaksi? Jos sonni on niinku se, tiedätkö, oikein niinku kunnon sonni, ja sitten härkä on vähän se lussumpi versio siitä sonnista, niin minkä takia se on härkämarkkina? Miksi se on sonnimarkkina? Se on tämän keksinyt, niin ei ole tiennyt Kun se voi olla, koska sehän on bull market, ja se bull on, eikö se on myös niinku sonni suomeksi? Niin, että se on, niinku se on huono käännös. Sana. Niin, kaikkea sitä oppii. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.